Moi! Me on kuultu, että Limatran seudulla ja täällä Ukonniemessä on tosi makeita fillaripolkuja. Nyt tultiin testaamaan tää homma ihan itse. Meillä on olla tommoset sähköfättärit, e-fätit, ja nyt lähdetään tutustumaan polkuihin. Keli ei ole ihan paras mahdollinen, mutta sehän ei menoa haittaa, vai mitä? Ei haittaa. Noniin, sit mennään. Tultiin syömään suklaata. Täällä on aika jäätävän kylmä molemmilla sortsit jalassa. Mutta löytyi nyt tosi siisti mesta, niin tässä on hyvä vähän ottaa suklaata ja jatkaa matkaa. Karhumäen pump trackillä. Tää on oikeesti aika makee. Mun on ihan pakkeilla vähän testaamassa. Tää fillari ei välttämättä ole nyt ihan optimaalisin tähän, koska tää on oikeesti retkipyörä, mutta ei mitään väliä. Mä menen silti testaamaan. Paljon mukava päivä pumptrackilla ja poluilla Ukonniemessä. Nyt tämän päivän kruunaa tämmönen kylpylä. Mä en ole ehkä ikinä ollut kylpylässä. Ootko ollut kylpylässä? Ei se mitään. Nyt menee kylpylä neitsyys. Imatra kylpylä. Lähdetään kattoo. Joo, kylpylät on ihan kivoja, ei siinä mitään. Mutta koska me ollaan me, niin täällä on yksi asia ylitse muiden. Ja sehän selvii kohta. Tää on tää juttu. Oli siistiä, super siistiä. Voi tässä olla meidän selkiä. Se on sitten elämä ensimmäistä kertaa oltu kylpylässä. Ihan rehellisyyden nimissä niin ei ole mun juttu. Mutta ihan rehellisyyden nimissä missä oli kaikista hauskinta? No Vesiliukumäessä. Ei, vaan minulla oli kaikista hauskinta uimaradalla. Joo, no niinpä. Kyllä mulla oli silti hauskin siellä Vesiliukumäessä, mutta oli ihan bueno käydä ihan siis tavallisessa uima-altaassa uimassa. Tai vähän kisaamassa. Niin, kisaamassa. Sukellettiin kilpaa ja uitiin kilpaa ja kaikkea muuta. Nyt mennään hakemaan jotain pizzaa tai jotain sellaista ja mennään nukkuun. Paikka on ollut tämmönen Saimaa Life and Light niminen tai niinku, joskus nää niinku huoneistohotelli vai mikä tätä voisi kutsua, mutta tämmönen vähän niinku resortti olisi. Varmaan suunnattu eniten just ehkä aktiivilomailijoille ja tällaisille. Tässä on niinku, onko nää luhtitaloja? Nää on luhtitaloja, erillistaloja niinku useita ja tässä on tämmönen täysin kodinomainen, missä on saunat ja kaikki niinku kunnon keittiöt ja muut, niin täällä on viihtynyt. Oikein jees. Yksi easy juttu on se, joka kertoo, että tämä aktiivilomailijoille oli tehty, että tähän saa haettu auto-oven eteen. Tätä mä tarkoitan. Auto-oven eteen. Ovi auki. Kamat sisään ja menoksi. On helppoa. Nyt muuten lähdetään mäkeen.
Ruokolahdelle ja tarkemmin sanottuna Saimaan bikeparkkiin. Mä oon tosi täpinöissäni. Tää bikeparkki on ollut semmonen mun bucketlistalla oleva homma jo jonkin aikaa ja tänään päästä ajaa tonne. Nyt on siistiin. Taas on tuu alamäki pyöräilyä. Mikä homma, jännittääkö? Ei jännitä yhtään, mutta suu on ihan kuiva. Joo, jännä juttu, ei varmaan joo. Niin. Jostain muusta, on niin. Vaan lämmin. On muuten oikeesti lämmin. On. Vähän 22 ja juu, aika eri sää kuin eile. Satun eka kerta hissipyörällä. Tai pyörällä hissimäkeen. Nelonen, joo sinne oikealle. Ja koko ajan polkimilla ei yhtään istuta. Oikealle. Ja katse kauas. Nojaa taakke. Hyvin menee. Vitsi, satuu ekaa kertaa. Tää törkeen siistii. Katse sinne, minne muutka menee. Hyvä. Ei mitään ongelmaa. Jes. Katse pitkälle. Hyvin menee. Jee. Hyvä kulta. Jes. Jee, Saimaan bikeparkki ja sitä myöden koko meidän fillarireissu taputeltu. Nyt lähdetään kotia kohti. Oli ihan tosi makeeta. Kateus iskee, kun katsoo näitä harrastuspaikkoja täällä Imatran seudulla. Hohojaa, voi kun meilläkin olisi. Nähdäänpä taas. Moi.